Hirvee. Hampaton läski on täällä nyt maistamassa soosipojat. Punainen paroni. Muikea munaspulisoosi. No niin, tässä on tulisuusaste, niin on 1/5, eli ei pitäisi olla hirmuisen suuta polttavaa. Sieltä auki. Kyllä siellä on muuten tämmönen spuli tuoksahtaa. Se on aika, ei ole hirmuisella kiinteä, se on aika juoksevaa. No, kokeillaan vasta maistaa. Joo, ei tämä tulista ole, mutta maku on kyllä hyvä. Hyvä tuommoinen punaspulin maku sieltä. Joo. Ei ollenkaan pölypätä. Hyvin pieni semmoinen polte tulee tuonne kurkkuun, mutta niin ei mitenkään sille, että niin pitäisi hönkimään ruveta. Tämä kyllä sopii ihan suomalaisille niin tuohisuillekin. Joo. Maku on kyllä oikein hyvä ja minä annan tälle arvosanaksi 4/5. Kyllä tuon mielellään loppuun kyllä käyttää. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni löki. Tekipäs höpö. Noin, mukavat päivät kaikille. Se on morjes.